Jäis nukaltaas pitkästä aikaa pari treeniä tuolla. Kolme damia tuolla pitkäs heimi, koska katsotaan millain luonne. Nuka. Etsi. Hieno tyttö täällä. Kiitos. Olipa hienosti muka tehty. Hienosti tehty. Sivu. Nuka, sivu. Etsi. Hieno tyttö, hyvä. Tänne. Tänne. Kiitos, hienosti. Joka. Etsi. No voi hitto. Hieno nuka. Hyvä tyttö. Hieno. Kiitos, olipa hienosti. Hyvä nuka. Hieno tyttö. Hyvä. Sit heiti yhdet on sillä, ettei se huomannut lainkaan sitä. Oli tuo muualla. Nuka. Itse. Hyvä tyttö. Hieno. Hyvä täällä. Hieno tyttö. Kiitos. Kiitos nuka hienosti. Hieno tyttö, hyvä. Onko nää liian helppoja sulle, onko? Onko nää liian helppoja, pitääkö mä sanoa tyhmänä vähän, pidänkö? Voi perhana. Sitten nuka sivu. Janosti. Etsi. Hieno tyttö, hyvä. Vau, hyvä nuka, hieno. Täällä. Kiitos. Hyvä nuka. Sivu. Sivu. Tulee se äskeisen dami hajut vissiin tuolta vähän nokkaa. Taas antaa vähän käsimerkkiä. Etsi! Nyt lähdettiin oikeaan suuntaan. Kyllä se taas perhana katsoo merkkejä.
Tässä huomas vaan itse sen, kun ei näe koiraa eikä koira näe tänne, niin vois ne ääneen ja suunnakki opettaa, mutta... Vautsi, hyvä tyttö, hieno. Hieno nuka, hyvä. Voi että, pitääkö vähän nylpyttääkin oikein, pitääkö? Pitääkö vähän nylpyttää? Oliko niin hienoa, että pitää nylpyttää? Olet taitava tyttö. Hyvä, hieno. Nuka, vapaa. Vielä tehdään. Vielä yksi harjoitus. Kaksi damia tuolla mettäreunassa. Lähellä toisiaan. Nuka. Etsi. Hyvä. Hieno nuka. Oho. Kiitos. Nuka, sivu. No nyt menee vähän hakoteille. Entä vispaat, mahtako löytyy? Löytyy. Hyvä nuka. Hieno. Vautsi. Olipa tosi hieno. Nylpytetäänkö vähän välillä taas? Joo. Hieno. Hyvä. Hieno tyttö. Tuosta tän sivulle vielä tuu. Nuka sivu. Hyvä, hieno tyttö. Aikalla ja pyrstöt jäisi. Ei ole hetkeen näkynyt. Melkoisia cliffhangereita kaikki on. Oksissa roikutaan päät alaspäin.